jauhin. Sanon sulle kvak, ystävälle kvak. Kvak sanon teille kaikille. Ja jos minua huvittaa, lähden merelle tai viidakkoon seikkailemaan. Minä poika roiskin, lammikoissa loiskin, hiukan mustakaa. Tule kohta poiskin, minä poika roiskin, lammikoissa loiskin, hiukan mustakaa. Tule kohta poiskin. Nyt laskeudutaan. Onko se varmasti tämä kaupunki? Niin minulle ainakin sanottiin. Taisit unohtaa jotain. Mitä? Tosiaan abracadabra. Ei ketään kotona. Mennään sisään sitten. Onpa pimeää, mistä saa valon. Ei! Onpa somia tavaroita. Ei nyt ole aikaa ostoksiin. Meidän täytyy löytää se pullo. Ja pian. Suurkiitokset lahjasta. Ei kestä, Alfred. Mukavaa, jos pidit siitä. Väsyttää. Oli tosi hauska ilta. Hauska kuulla. Hyvää yötä, Olli. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Hyvää yötä, Alfred. Onpa jännittävää pullo. Sain sen Ollilta. Se on ikivanha. Siinä on jotain sisällä. Kuin savua. Joo. Olli sanoi, että siellä sisällä on jokin paha henki. Hän narrasi. Niin kai. Täytyy kai lähteä tästä, Alfred. Ei kai vielä. Oletko yksinäinen? Ui! Katsos, kun en ole vielä tottunut asumaan yksin. Missä helkutissa se pullo on? Ei kai vaan saatu väärää vihjettä. Painuni sanoi, että se on täällä. Miksei se löydy? Minähän se on piilotettu. Paljonko kello on? Korkki voi aueta 12 jälkeen. Hiljaa. Joku tulee. Unohdinko minä sammuttaa valon? Kai te olette? Missä pullo on? Mikä pullo? Kyllä sinä tiedät. En tiedä. Minulla ei ole aavistustakaan. Takulla täällä on outopullo. Anna se. Lopettakaa. Mihin piilotit sen? Jos pullosta puhutte, se ei ole enää täällä, kun minä myin sen jo. Kenelle? Hyvää yötä, Olli. Hyvää yötä, Hannu. Hei vain, Mauri. Lepää nyt kunnolla. Varmasti.
oma kotini. Ihan uskomatonta. Väsyttää, mutta ei yhtään nukuta. Aladdinin taikalamppu. Olen joskus lukenut tämän. Lampusta tuli henki ja toi Aladdinille mitä hän vain toivoi. Joo, niin se oli. Tämä on sen Haikaran talo. Päästiinpä sen pullon jäljille. Kuka siellä? On jo myöhä. Minulla olisi teiltä kysyttävää. Tulkaa huomenna, minä olen jo nukkumassa. Olkaa niin kiltti, ei tähän kauan mene. No, olkoon. Päästäkää irti. Kävi äkkiä. Mikä pullo? Tiedät kyllä. Pullo on täällä. Anna se meille. Päässyt irti minusta irti. No päästähän irti se pikkumies. Paus. Mitä siis tahdotte? Se pullo me halutaan. Tietenkin maksetaan kunnon hinta siitä. Niin, mutta miksi? Ei me nyt ehditä selittää. Sinä pääset hengestäsi, jollet heti paikalla suostu. Tulin entistä uteliaammaksi. Sitä kiinni ja pullo tänne. Ja ensin kerrotte syyn. Älä päästä sitä karkuun. Juu, täällä ollaan. Eipä kerrokaan mitään. Ei matto esiin. Abracadabra. Älä on te voititte, lopettakaa jo. Jännä tarina. Ei nukuta vieläkään. Tuo pullo voisi olla... katsotaanpa. Ihan kuin sisällä olisi jotain savua. Avaanpa sen. Hei, ei sentään. En halua sotkea uutta hienoa taloani likaisella savulla. En halua. Menenpä lammelle. Johtuu siitä kirjasta varmaan. Näin näkyjä. Tuolla se on. Tuosta talosta se Haikara puhui. Nyt saadaan pullo takaisin. Jos kaikki valtias armossaan, niin suo. Hei Korppi. Mitä Salve?